sano sen YouTube-kanavan livestreamissä äänensanan. Mä en missään nimessä tule sanomaan sitä ääneen. Mä mietin, että se sana on vaan niin karsee. Mä en missään nimessä tule sanomaan sitä ääneen. Mä mietin, että se sana on vaan niin karsee. Mä en nike. Mä en missään nimessä tule sanomaan sitä ääneen.